kokeillaan sitten tässä videossa vähän tätä Follow Me-työkalua. Eli eka mä katson aika sivulta ja piirrän jonkun kuvion tähän, vaikka nyt sitten tunnilla tehtiin tämmönen joku tämmönen näin. Ja vaikka poistetaan tästä toi viiva vielä. Ja sitten piirrän tosta vähän ylempää, että tuommoinen profiili, niin se lähtisi kulkemaan tämmöistä reittiä, joka lähtee tuosta kohti suorasti ja mutkittelee vaikkapa näin. Laitanpa kaaren piirron päälle ja tosta ja tosta ja tosta piirrän kaaren ja tuosta ja tuosta ja tuosta piirrän kaaren ja sitten pyyhekumilla poistan nämä näin. Niin nyt mulla on tämmöinen tilanne, että mä pystyisin varmaan saada tän kulkeen tota kuviota pitki. En ole ihan varma onnistuuko tämä, mutta kokeillaan. Laitetaan nuoli päälle ja valkataan nämä. Teen tuosta valintalaatikon tällä viisiin ja noin nyt kaikki tuossa valkattu. Sitten mä laitan Follow Me-työkalun päälle ja klikkaan tätä pintaa, niin katsotaan, niin siitä se lähti tekemään tämmöistä sohvaa. Tuohon tuli vähän tuonne jyrkkä kohta, kun se oli niin jyrkkä se kaari ja se teki tommosen, mutta ihan se onnistui näköjään silti. Tuosta voi pyyhekumilla nämä ottaa vielä. Oho, enpäs ota tuota pois. Siinä täytyisi katsoa sitten varmaan ensin, että miten toi pinta tuossa leikkaantuu. Laitan tästä tämmösen ja sitten katsotaan, saisiko ton tosta pois, niin onnistuhan se sitten vihdoin. Kun ensin Intersect Faces laitoin, että nämä pinnat leikkaa toisiansa. Ja tämä sama konsti sitten, niin onnistuu pallon tekeminen, jos laitetaan yksi ympyrä näin. Sitten tehdään tuosta viiva keskeltä tuonne. Sitten laitetaan toinen ympyrä näin. Oho. Noin. Eli nyt mulla on tämmönen vaakaympyrä, viiva ja pystyympyrä. Oikeastaan tää saisi jatkua tonnekin sitten ylös saakka vaikka noin. Ja puolethan voi vaikka poistaa. Eli riittää, että mulla on tämmönen lähtötilanne. Sitten nuolella valkkaan tämän vaakasuuntaisen ympyrän ja sitten Follow Me:llä näytän tätä ympyrän puolikasta, niin sehän pyörähti siitä palloksi ja ylimääräiset vaan pois, niin saatiin aikaiseksi pallo. Tätä ei tunnilla tehty, mutta tulipa tässä näytetty.